Moikka, se on Let's täällä. Ja tää on osa 2 Robloxin linnanjuhlista. Ja nää ei mene järjestyksessä. Mä en mitenkään pystyisi laittamaan näitä klippejä silleen, että ne menis. Mut joo. Käykää kattoo osa 1, jos ette vielä ole käynyt kattoo sitä. Ja mitä? Kumminkin. Täältä tulee toi morsopussi, mitä mä tuossa alussa jähtäsin, että mä pääsen siihen kyytiin. Ja kukaan ei nähnyt tuossa kohtaa mitään. Ainakaan toivottavasti. Toisaalta ei se ottaisi, jos näkis. Joten... Ja... Voin sanoa, että mun peli lakas aika paljon, kun tuolla jotain 200 tyyppiä yhdellä servulla. Että joo. Kiva. Tässä toi bussi ilmeisesti laskeutuu. Kait, joo. Ja... Joo. Tuossa mä teleportin tonne torille. Koska... toi esitys alkoi. Joten joo. Ja tossa siis mä yritin korjaa mun ton kameran asentoa. Sitten mä vasta täysin mennä tänne. Kattoo, että mitä tapahtuu. Ja joo. Tässä on vaan jotain esityssysteemiä. Ja niin. Tästä mä en oikeastaan edes oo antamassa lisätietoa, koska mä en itekään tiedä mitä tossa tapahtuu. Mutta jotain siinä tapahtuu. Mä siis yritän etsiä täällä kohtaa. Että... Missä mä voin taas alkaa selittää? Silleen, että mä tiedän siitä tilanteesta jotain. Joten joo.
Ja tässä kohtaa noi portit on just siinä vaiheessa, että ne avautus. Mut se jää sitten seuraavalle osalle. Että joo. Heippa!